kuutonen. Suomen mainetta
miljoonaa ja sopimus valmiiksi. Nämä naiset ja miehet ovat lomansa omalla työllään ansainneet. Ja ne on sitoviin sopimuksiin luvat. Mikä niistä koskettaisi sinuun pahimmin? No, itse on tradenomi ja tradenomi ajan kuukauden suunnittelen hyvin kohdalla kentällä. Ja se ei ollut ongelma niin kauan, kun asioista on voitu sopia. Nyt sopimisen korvaaminen pakottamisella on väärä tie. Kiitos Jukka. Sano vaan vielä viimeinen kommentti. Ja nyt tulee Tampereelta Sipilälle terveisiä. Nyt on Sipilän kädet väärillä pusseilla. Naisten pusseissa ei ole mistä ottaa. Kiitoksia tälle nelikolle ja tsemppiä. Me emme hyväksy hallituksen yksipuolisia päätöksiä työaikoihin ja työaikojen heikennyksiin. Me emme hyväksy pakkolakeja. Toistan, me emme hyväksy pakkolakeja. Tämä selkeä. Tämä selkeä viesti lähetämme tänään hallituksen ministeriölle. Totesimme teille aiemmin, että monella paikkakunnalla on ollut väkeä koolla, niin sitä todellakin on ollut. Nyt voitaisiin lähettää yhdessä terveiset myös sinne nettiin, jossa tätä lähetystä katselee varmaan 2,7 miljoonaa ihmistä. Saa huutaa. Te olette siis oikeasti niin upeita, että sovitaan nyt jo ensi perjantaina uudestaan. Jos ei tää muuten tää peli niinku etene tästä, vai mitä? Joko vittu persoonan niille teet, eiks niin?